Hei, olen Jani Hautovita ja ammatiltani raviovalmentaja. Mulla lähti tuota ihan ala-aste iässä, että rupesin käymään ensin raveissa ihan vaan olin kiinnostunut siitä pelaamisesta. Sitten vaan purasi sellainen kärpän, että kävin pari-kolme vuotta ihan kuljin vaan raveissa ja pelailin. Mutta sitten ne vaan rupesi kiinnostaa enemmän ja sitä vaan halus lähemmäs sitä hevosta. Ja sitä myötä sitten hakeuduin tallille vähän opettelemaan tätä touhua. Ja heti kyllä jäi sitten kiinni, että sillä tiellä sitten ollaan. 2000-luvun alusta sitten aloitin niin kuin pitämään niin kuin omaa valmennustallia. Ihan normaali aamulla alkaa hevosten ruokinnalla tämä päivä ja siitä sitten ruvetaan hevoset tarhailee päivittäin ja ruvetaan sitten valmentamaan hevosia. Ja semmoinen säännöllinen ohjelma täytyy olla näillä hevosilla, että säännöllinen valmennus. Ja tämä on semmoinen ala, että joka päivä tässä oppii jotain uutta ja eikä tässä ikinä ei tule niinku valmiiksi, että aina joka paikasta ammentaa jotain uutta oppia. Kyllä se on se, kun pääsee sillä omalla valmennettavalla tuonne voittajaesittelyyn, niin kyllä se on, kun on tehnyt se hevosen kanssa paljon töitä, että se on oikeastaan se kilpailu se on vaan jäävuoren huippu, että tässä on niinku lukuisia työtunteja takana ja kyllä se on se voittaminen sillä omalla valmennettavalla, niin se on hieno hetki.